Steiner-lukiolle. Terkkuja, täällä ollaan. Junnut on tuolla ja bilet on alkanut. Kohta mä pääsen lauteelle. Ihanaa. Pistetään bilet pystyyn. Kuumavesiastiaja kiehuu. Teet sen ja sit menet saunaan lämmittää. Moi kaikki fanit! Tänään mennään uimaan. Hyi että, tuolla on kaloja! Näin on kuin ihan kuin helteellä menis. Läk! Hei hyi! Here, go get the money. By growing plants on top of buildings. We have made like 166,000 in 1 year. We have a tea-based energy drink. We have freeze-dried chocolate-covered strawberries. Okay, let's take a sip. Hei, Tampereen Steiner-lukion terveisiä. Kiitos, sai vetää teille. Kiitos. Mä vaan olin niinku joku turhake ja joku vaiva sun elämässä. Ja sitä samaa sä näytät toivovan vieläkin, että mä olisin vähemmän mä. Mitä toi työnteko, että sä jätät kaiken puolitiehen? Nyt oikeesti! Mika! Most potent Graven Reverend Seniors, my very noble and approved good masters, that I have turned away this old man's daughter, 'tis most true. True, I have married her. And she, in spite of nature, of years, country, credit, everything, I here do give thee that with all my heart, which with all my heart I would keep from thee. Terveisiä täältä Tavastialta Tampereen Steiner-lukioon. Niin, siinä se vähän sitten olikin. Onko jotain kysyttävää? Täällä pilvet Tampereen Steiner-lukioon. Isoja terveisiä. Juurikin pihalle. Hyvinkin isoja terveisiä. Dancing moves your painted red shakes the room.
jos kaikki tulisi yhteisymmärrykseen, niin sitten tämä muutos voisi tapahtua. Itse asiassa lähettää täältä alhaalta silmiin infrapunaa. Ja sitten se heijastus, mikä tulee takaisin mykiön takaa, niin se tulee tänne ja sitten se mittaa sen mukaan, että miten sun silmät liikkuu. Me pelaa toi peli. Okei, meistä on teknisesti erikoistuneet. Rahat on hoidossa. No worry, my friend, no worry. Ha ha ha!